Tässä kävellään Punkaharjun tietä pitkin ja tästä olisi ruotsalaiset voinut hyökätä aina Pietariin saakka. Kyllä pitää paikkansa ja kyllähän sitä yritettiinkin. Eli kesällä 1788 Savon prikaatin sotilaat saapu tänne Punkaharjulle ja ajoi täältä pienen venäläisen vartioston Pakosalle ja sen jälkeen sitten ruotsalaiset oli täällä pari kuukautta ja sitten syksyn tulee heillä oli pakko lähteä pois, kun linnoituksen piiritys loppui ja alkoi tulla talvi, kylmät kelit. Mutta eikö meidän pitäisi puhua vähän tuosta Suvorovistakin? Kyllähän meidän pitäisi puhua. Eikö tässä olisi joku asiantuntijakin? Onhan meillä tässä. Kukas se on? Se on professori Timo Vihavainen. No niin. No niin, käydäänpä tähän vähän haastelemaan. No niin. No, mikäs mies se Suvorov oikein oli? Hän on yksi Venäjän suuria sankareita. Ja Venäjä on maa, jossa sankari on vielä sankari tänäkin päivänä. Mistä hänen tämä maine ja nämä ansiot oikeastaan sitten kumpuaa? Se on voittamattomuus. Venäjällä on pari voittamatonta sotapäällikköä. Suvorovilla oli 60 taistelua, josta hän ei yhtään hävinnyt. Joo. Eikö se ollut yksi kuitenkin hyökkäys, jossa Potemkin määräsi hänet perääntymään, kun yritti linnoitukseen hyökätä Turkin sodassa? Nyt jos puhutaan samasta, niin hän hyökkäsi joka tapauksessa. Joo. No sehän osoittaa hänen tämmöistä tiettyä itsepäisyyttään ja varmaankin uskoa omiin voimiin ja omiin kykyihin ja omiin sotilaisiinsa. Kyllä. Hän ei uskonut, että taistelu, hän ei ollut mikään sodanjohtaja, vaan taistelujen johtaja, että niitä voidaan suunnitella. Ja hän uskoo niin omaan silmämittaansa. Hänellä oli tämmöinen sanonta glasamir. Se on niin kyettävä tajuamaan se hetki. Hetki voi ratkaista koko historian. Miten se, kun näitä anekdootteja Suvorovista on paljon, että luoti on houkka ja pistin on oiva veikko, niin mitä hän sillä tarkoitti? Hän tarkoitti sillä sitä, että ensimmäinen vihollinen on tapettava vistimellä, vasta seuraava ammuttava ja sitten on keihästettävä niitä lisää. Ja tämän hän sai muuten Kaarle 12 hyvin selvästi. Hän ihaili suuresti Kaarle 12. Mielenkiintoista. Yleensä ruotsalaista sotataitoa. Joo. No, Suvorovhan tunnetaan Turkin sodan saavutuksistaan, Puolan tapahtumista, mutta ehkä kaikkein kuuluisin on tämä Alppien sotaretki, Alppien ylitys. Miksi Suvorovin venäläiset olivat tämmöisellä sotaretkellä? No, se oli tämä suurpolitiikka. Siinähän Venäjä joutui välillä toiselle ja välillä toiselle puolelle, kuten tiedetään. Että se Napoleonin sodat ja vallankumoussodat kestivät pitkään ja siinä vaihtelivat aina sitten ystävät ja viholliset. Mutta yleensähän Venäjä oli vallankumouksellista Ranskaa vastaan. Venäjä oli ihan ikuinen taantumuksen tukipylväs. Miten Neuvostoliiton aikana suhtauduttiin Suvoroviin? Neuvostoliitto, joka on tämmöinen tai kansaa, massoja, työväenluokkaa, talonpoikia korostava, niin miten tämmöinen yksilö, Suvorovin kaltainen yksilö istui niin kuin Neuvostoliiton aikaiseen tulkintaan hänestä? Niin, no aluksi korostettiin sitä, että Suvorov oli verenimijöiden kätyri, hän Pugatsovin kapinan kukisti ja puolalaiset ja ynnä muuta. Mutta sitten huomattiin, että kyllä ei massat ilman yksilöitä, ei niistä ole mihinkään. Ja Suvorov oli yksi näitä sitten suuria johtajia, jotka tekivät sitten massoista sen, mitä ne olivat, eli joukkosankaruutta synnyttivät. Eli kaksi generalissimusta, Suvorov ja Stalin. No, siinä oli kaksi. On pari muutakin, mutta nämä oli ilman muuta suurimmat. Mites kuitenkin hän ei ollut erityisen rakastettu omien esimiestensä joukossa ja sitä pidettiin narrina tai pellenä vai mitä tämä venäläinen sana tsudak oikein tarkoittaa Suvorovin yhteydessä? No lähinnä se oli niin kuin tämmöinen suuri originaali. Hän ei tosiaan kuvia kumarellut ja hän avoimesti teki pilkkaa sitten esimiehistään ja heidän ihanteistaan, preussilaista sotataidosta ynnä muuta. Suvorov uskoi tähän venäläiseen henkeen, hyökkäyshenkeen ja kansanomaisuuteen ja huolehti sotilaista. Sen takia hän oli niin suosittu, että preussilainen kuri, kuten tiedetään, se perustuu siihen, että hakattiin se sotilas niin pehmeäksi, että se pelkäsi enemmän sitä kersanttia kuin vihollista.
Miten se näistä puutereista ja peruukeista jotain preussilaisia pilkkasi? No hän tosiaan nauroi avoimesti niille ja sanoi, että ei puuteri ole ruutia eikä kiharat ole näitä sapeleita, että hän riimittelisi vielä venäjäksi, enkä minä ole mikään preussilainen, vaan pesun kestävä venäläinen. No nyt puhutaan paljon sitä, että hänellä olisi ollut suomalaisia sukujuuria. Juu, hän itse sanoi näin ja kyllä hän pitää yleensä miestä uskoa, kun hän kerran vakavissaan näin sanoja. Ja kyllä se ilmeisesti hänen esiinsä tuli 1622 Suomesta eli Ruotsista ja Suvorov itse on sitä mieltä, että hän oli ylhäistä sukua. No tästä ei oikein nyt olla ihan saatu sen enempää tolkkua, mutta sitten lisäksi hän osasi suomea aika hyvin, mutta se perustui ilmeisesti siihen, että hänellä oli näitä tverinkarjalaisia maaorjia ja hänellä oli kuulemma taistelussa retkillä mukana joku karjalainen, joka opetti hänelle koko ajan näitä karjalankielisiä sanoja. Kun hän aamuilla heräsi, niin hän kertasi karjalan ja turkin kielen sanoja ja voimisteli, juoksi alasti teltan ympäri ja otti kylmiä suihkuja. Mutta nythän me ollaan tässä Suvorov-retkellä ja meidän pitää lähteä nyt tutustumaan näihin Suvorovin saavutuksiin ja hänen kättensä jälkiin täällä Kaakkoisessa Suomessa linnoituksiin ja sitten sotakanaviin ja muihin erilaisiin kohteisiin. Eiköhän lähdetään katsomaan niitä. Lähdetään katsomaan. No niin. Me voin näyttää tästä vähän suuntaan, minne päin ollaan menossa. Okay. No niin, tässä se nyt on. Olavin linna. Pietarin uloin luoteinen puolustusvarustus. Ja tää on tosi hieno, komea vanha linnoitus. Miten tää liittyy Suvoroviin? Tää on keskiaikainen linna. Joo, kyllä. Siis tämähän on ruotsalaisten rakentama, 1475 on aloittu rakentamaan. Mutta sitten venäläisten, kun tämä siirtyi venäläisille 1743 Turun rauhassa, niin sen jälkeen sitten tätä modernisoitiin aikan sodan käynnin vaatimalla tavalla ja rakennettiin tuommoisia bastioneja, tuommoisia kolmion näköisiä matalia puolustusvarustuksia, joka oli välttämätöntä. Onko tämä mukaan niin kuin enemmän venäläinen linna kuin Viipurin linna? No, tämä on tietysti ruotsalainen linna ja tämä on venäläinen linna ja nyt on sitten suomalainen linna tällä hetkellä. Et näin se on. Mutta eiköhän lähdetä katsomaan Suvorovin kaikkein pienintä kanavaa. Onko sillä pieniäkin kanavia? On, sillä on pieni kanava täällä Olavinlinnassa. Niin käydään katsoa se nyt sitten seuraavaksi. Tää on makean veden kanava. Tästä linnoituksen väki otti makean juomavetensä ja tää on Suvorovin aikana rakennettu 1790-luvulla ja tää on ihan välttämätön linnoituksen turvallisuuden kannalta tuossa sotilaallisessa tilanteessa. Kun sitä piiritetään, ei tuolta ulkopuolelta nyt kovin kivaa lähteä vettä nostaa, vaikka järvessä on makeat vettä kuinka paljon. Tälleen hoidettiin tää homma ja tosi näppärästi. Eikö ruotsalaiset yrittänyt parikin kertaa tätä ottaa vallata? Joo, kyllä. Silloin 1788 käytiin tämmöinen Kustaan sota Ruotsin ja Venäjän välillä ja tosiaan ruotsalaiset piiritti Olavinlinnaa ihan useamman viikon ajan ja se oli tämmöinen Ruotsin Savon prikaati eversti Hastferin komennossa ja ne kylvi kuulia tähän linnoitukseen. Täällä oli semmoinen yksikätinen komendantti, joka naureskeli vaan Vallelta, että mehäpojat ei antauduta, että yrittäkää vaan. Ja syksy tuli ja ruotsalaiset kalppi. Joo, piiritys päättyi siihen sitten. Mutta tosiaan niin, tämä linnoituksen merkityshän, se strateginen merkitys on erinomaisen suuri, mutta se asia pitää nähdä Pietarin näkökulmasta. Pietarihan oli siis Venäjän pääkaupunki ja tämä Ruotsin uhka oli 1700-luvulla jo 2-3 kertaan koeteltu. Ruotsalaiset oli aggressiivisia, revanssistisia, ne halusi palauttaa oman suurvalta-asemansa takaisin. Ja tämä eikö Suvorov ollut jossain Turkissa silloin, kun ruotsalaiset kerran hyökkäsivät? Kyllä, joo, kyllä. Oli siellä etelässä tosiaan. Ja tämä linnoitus oli osa sitä suurta tai laajaa linnoitusten ketjua, joka sieltä Viipurista lähti sitten nousemaan kohti Ruotsin vastaista rajaa. Ja Olavinlinna oli tämä uloin puolustusmuuri täällä luoteessa sitten. Ja tämä linnahan oli siis merkitykseltään myös sellainen, että tässä oli tämä
tämä niin kuin aluehallinnon keskus oli sitten täällä. Ja Mutta eikö täällä ollut myös laivasto? täällä oli laivasto myös. Lappeenrannassa oli se laivaston päätukikohta ja täällä oli sitten toinen tukikohta. Eli ne laivat seilas Lappeenrannan Olavinlinnan väliin ja kuljettaa sitten elintarpeita ja valvo ennen kaikkea rajaa, tietysti rajaseutua. Ja tämä rajahan on niinku sinänsä jo mielenkiintoinen juttu, koska raja 1700-luvun lopulla ei ole ihan sama asia kuin mitä se tänä päivänä nyt esimerkiksi käsitetään täällä itärajalla Suomen ja Venäjän välillä. Raja oli läpinäkyvä, se oli toki piirretty karttaan, mutta esimerkiksi seurakunnat oli jakautunut kahtia rajan molemmin puolin ja joka viikonloppu kun oli Jumalan palveluksia ja tarvittiin kirkollisia toimituksia, niin se osa seurakuntalaisista, joka asui siinä kirkon valtakunnan rajan väärällä puolella, niin sitten tuli rajan yli. Seurakuntia ei hajotettu. Seurakuntia ei hajotettu. Siinä mielessä valtio oli paljon heikompi kuin tänä päivänä. No, mä osaan oikein ottaa. Rajavalvonta oli paljon heikompaa. No, rajavalvontaa ei käytännössä juurikaan ollut, että rajaratsastajat oli täällä sitten, jotka liikku tässä rajaseudulla. Tätähän sanottiin vanhaksi Suomeksi ja tämä käsittää siis nämä rajat tai rauhat 1721 ja 1743 Ruotsin ja Venäjän välillä. Tätä aluetta kutsuttiin vanhaksi Suomeksi ja se nimitys tuli sitten oikeastaan vasta niin kuin Suomen sodan 1808 aikana, jolloin siis Venäjä oli liittämässä uutta Suomea, eli loppuakin niin, Suomea. Mutta eikö Varsinais-Suomi on vanhaa Suomea? Se on sitten tosi varsinaista Suomea se. Kyllä onko on vaikeeta? sekavaa. Onko vaikeeta? No ei nyt aivan mahdotonta. Kuule Suvorovista vielä. Niin, Suvorovhan tietysti tässä niinku hänen niinku roolinsa tässä tämän linnoituksen laajennuttajana, uudistajana, modernisoijana on tärkeä. Ja hän kävi täällä jo ensimmäisen kerran siis 1773 kesällä. Hän teki tänne tämmöisen sotilaallisen salaisen tarkastusmatkan. Rajaseudulla oli vähän levotonta. Ruotsin kuningas oli tehnyt vallankaappauksen edellisenä vuonna Ruotsissa. Miten tuommoinen kenraali liikkuu salaisesti? No se liikkui pienessä seurueessa, pukeutui talonpojaksi, naamioitu talonpojaksi ja tuli talonpojaksi naamioituna myös tänne Olavinlinnaan sitten ja häntä oltiin heittämässä pois ja tönimässä, sysimässä, että alahan mennä ukko ja sitten hän oli tempassut nämä talonpojan tamineet pois päältään ja sieltä oli paljastunut kenraalin univormu ja kaikki oli ollut kauhean nolona ja vaivautuneena. Mitenhän semmoiset isot paljetit ja komeat kunniamerkit on siellä ryysyjen alla pysynyt piilossa? Vähän vaikea uskoa. No kyllä, sä voit uskoa ihan mitä sä haluat. Tää on niinku tämmönen anekdoottitarina, joka liittyy niinku Suvoroviin ja Suvorovin niinku henkilöön, persoonaan. Suvorovista varmaan riittää. Niitä on paljon. Hän oli tämmönen hassuttelija ja tykkäsi näistä naamioitumisesta. Eikö jonkun tarinan mukaan se on käynyt myös Ruotsin puolella? Joo. Osas Ruotsia ja Suomea vai kumpaa? Joo, kyllä. Kuule, musta tuntuu, että meidän pitäisi varmaan lähteä nyt soutamaan. Soutamaan? No mulla on hyvä vene odottamassa. No mä en oo kyllä nähnyt sitä sun venettä vielä, mutta minkälainen ruuhi se nyt sitten lienee. No pian näet. Lähdetäänkö katsomaan? Lähdetään katsomaan ja matka jatkuu nyt tästä sitten kohti sotakanavia. Noniin. Venäläiset oli aika erikoisessa tilanteessa. Niillä oli Olavinlinna, niillä oli Lappeenranta, mutta Puumalan salmi oli jäänyt ruottalaisille. Ne ei päässyt sotaveneillä menemään kahdesta linnoituksesta toiseen. Joo, tää pitää paikkansa. Puumalan salmen läpi ei saanut mennä sota-aluksilla ja sitä varten Suvorov otettiin ratkaisemaan tämä ongelma. Ja Suvorov rakennutti 4 sotakanavaa aivan rajan pintaan. Niin ja se rakensi myös sen ojan, jota niin, sä kutsut kanavaksi. Totta kai. Joo, ja se onkin tosi tärkeä kanava sekin. Ja sillä perusteella sitten tämä sisävesilaivasto pystyi liikkumaan hyvin Lappeenrannan ja Olavinlinnan välillä. Minä olen vaimoni Kirsin kanssa ehkä ensimmäisiä ihmisiä, jotka olen soutanut kaikki nämä Suvorovin kanavat vuonna 2007. Siitä on ja niitä niin on Telataipale, Kukonharju, Käyhkää ja Kutvele. Ja kyllä ylivoimaisesti paras, aivan ylivoimaisesti paras on tietysti Kukonharju, joka on erämaassa pitkä, komea kanava.
No, sehän me nähdään tällä reissulla sitten, kun me soudetaan sen näiden kaikkien 4 kanavan kautta. Älä vaan seiso siinä, tää vene pitää saada pikkuhiljaa veteen.